Moikka kaikki! Nyt on joulukuun 2. päivä. Eikö se olekin kivaa? Joo. Eli nyt on joulukuun 2. päivä ja mä kuvaan toista videoa mun Tube-joulukalenteriin. Tänään mun piti puhua siitä, että mitä mä toivon joululahjaksi tänä vuonna. Mulla oli oikeastaan paljon toiveita. Mä en tiedä miksi, että joskus pienen mulla oli tämän pituisia kauhean pitkiä listoja, mutta tänä joulun mulla ei ole mitenkään kauhean pitkä. Eli siis mä toivon 2 kirjaa. Mä toivon sitä John-Greenin uutta suomennosta. Mä en nyt yhtään muista, mikä se nimi oli. Ja sitten mä toivon Elämä Madyn uutta kirjaa. En muista senkään nimeä. Näitä mä muistin ja tällainen mä oon. Joo. Siis mä niinku silleen toivo paljon mitään, mutta sitten on kiva saada kaikkia just tyyliin lahjakortteja, rahaa. Ja sitten mä tykkään tosi paljon siitä, että mä saan yllärilahjoja, koska niinku, no mä sanon aina, että mä vihaan yllätyksiä, mutta mä vihaan semmosia, että joku sanoo, että sillä on mulle ylläri. Ja sit mä en saa tietää mikä, mutta mä muuten niinku vihaan muut. Ne on ihan kivoja. Ja mä toivon, että tää luukku oli selkeämpi kuin se eilinen luukku. Mä meinasin oikeastaan tehdä hänen uudestaan ja poistaa sen videon, koska se oli tosi huono, kun siinä tuli sillä jännästi nämä kaikki ja valot oli tosi surkeat ja kaikkea. Niin mä toivon nyt, että tää onnistuu paremmin. Mä en kyllä yhtään voi sanoa varmasti, mutta mä toivon koko sydämestäni. Kommatkaa alas, että mitä te toivotte joululahjaksi, jos teillä on jotain erityisiä toiveita. Sitten mä ajattelin sitä, että mun pitäisi toivoa leivänpaahdinta joululahjaksi. Se olisi aika sellainen. Mutta mä en ole kyllä vielä ketään toivonut ainakaan. En mä tiedä. Mun hienot joululahjatoiveet oli sit niinku tässä. Että ei multa enää muuta. Huomenna tulee taas uutta videoa. Eli nyt. Moikka moi! Okei, otetaan toi äskeinen uudestaan. Moikka moi!